Medialukutaitoja edistetään mediakasvatuksen avulla. Mediakasvatusta tehdään, kehitetään, suunnitellaan, edistetään ja tutkitaan monen eri tahon toimesta ja yhteiskunnan eri osa-alueilla. Työtä tehdään mediakasvatuksen parissa joko pääasiallisena tehtävänä tai osana muuta työtä. Päiväkodit, koulut ja oppilaitokset, kirjastot, museot, nuorisotyö, järjestöt, yritykset ja virastot ovat vain muutamia esimerkkejä tahoista, jotka tekevät mediakasvatusta Suomessa. On siis tärkeää, että eri toimijoilla on jaettu käsitys mediakasvatuksen tulevaisuudesta, yhteistä visiosta ja sitä edistävistä toimenpiteistä. Kansallisella audiovisuaalisella instituutilla on viranomaisena Suomessa mediakasvatuksen edistämistehtävä. Mediakasvatuksen kentän moninaisuuden vuoksi mediakasvatuslinjausten valmistelu toteutettiin osallistaen, jotta mahdollisimman moni pystyisi tuomaan esiin oman näkökulmansa. Tietoa kerättiin verkkokyselyllä, eri puolilla Suomea järjestetyissä suunnittelutyöpajoissa, haastatteluin sekä tekemällä katsaus linjausasiakirjoihin. Ensimmäistä luonnosversiota oli mahdollisuus myös avoimesti kommentoida. Osallistavan valmistelun avulla pyrittiin kehittämään linjausten soveltuvuutta ja ajankohtaisuutta sekä edistämään myös läpinäkyvyyttä. Valmistelun avulla linjauksissa muodostettiin visio tulevaisuuden mediakasvatukselle sekä esitettiin keskeisimmät tavoitteet ja niihin liittyvät toimenpideehdotukset. Linjaukset pyrkivät selkeyttämään mediakasvatuksen kenttää ja kuvaamaan suomalaisen mediakasvatuksen vahvuuksia, arvoja ja periaatteita. Linjaukset sisältävät myös kuvauksen nykytilasta, nykyisistä kehittämiskohteista ja niihin vaikuttavista yhteiskunnallisista, kulttuurisista ja teknologisista kehitystrendeistä. Mitkä sitten ovat mediakasvatuksen keskeisimmät tavoitteet?